nyt vähän semmoinen tilanne, että koulujuttuja pitäisi saada eteenpäin, mutta mä en ole saanut tehty mitään yli 2 viikkoa. Mä en vaan niinku ole pystynyt aloittamaan, mä oon yrittänyt, mä oon lähtenyt sen tietokoneen kanssa kirjastoon ja sit mä oon tullut takaisin silleen, en mä pysty. Mut nyt mun on tän, nyt on siis torstai, mun on tää loppuviikko aikaa tehdä 3 tehtävää. Niin mä ajattelin, että jos mä teen sit videon, niin ehkä joku muukin voi motivoitua tästä, en tiedä, mut lähinnä itseäni varten, jotta mä saaneet hommia etenemään. Toivottavasti yritän ainakin. Ja yritän olla itseäni armollinen, että jos mä en saa nyt kaikkia 3 tehtyä, niin who cares, kun hän nyt aloittaa. Ja se, että mä oon avannut tietokoneen ja mä oon nyt tässä niinku sivustolla, missä mä näen nämä tehtävät, on jo alku. Seuraava homma on, että listataan, mitä mun pitää tehdä. Eli jos on 3 tehtävää, rajataan alue nyt sit vaikka 3. Video CV, raportti, saus. Opas. Ensimmäisenä siis lähdetään toteuttamaan video CV:tä ja tarkoituksena on tehdä lyhyt käsikirjoitus. Eli mun pitää katsoa vähän ohjeita, suunnitella mitä mä kerron itsestäni ja katsoa mun CV:tä, jonka mä oon tehnyt aiemmin tälle kurssille ja hakemusta. Aloitetaan siitä. Okei, nyt tää on kirjoitettu, tää on käsikirjoitus. Se ei nyt näy tässä ihan hyvä, koska se on jotain oikein kirjoitus. Mä en jaksanut miettiä sitä. Tässä on eri fonttejakin ja mä oon vaan niinku kopioinut hakemuksesta tai lauseita ja tää aika, mä en tiedä, en mä kyllä tää opi ulkoa, en todellakaan, tää on jotenkin niin vaikee. Mut jos mä olisin jotenkin feikattu sen, että mä en koko ajan niinku katsoa sitä tekstiä, mut täytyy mun vähän silti harjoitella. Mut nyt pieni tauko, koska mä tarvitsen tauon, koska seuraavaksi mä alan miettiä sitä, että mun täytyy treenata ja kuvata tää. Mut olen ylpeä itsestäni, että sen aloitettua. Tää on tosi paljon, mä ikinä näin niinku tehokas ja okei, olen, mut siis silleen, että tämä tässä, tämä suunnitelma itsenäisesti tehtynä on harvinaisuus. Olen ylpeä siitä. Mä nyt luin tämän mun Kämmäsen käsikirjoituksen muutamaa kertaa. Ei kauhean hyvin mennyt. Katsotaan mitä tästä tulee, jos mä videoin tämän tai ainakin yritän. Mun ihan sama, vaikka mä joudun katsoa tuota tekstiä. Mä en sitä voi ulkoa opetella. Mä en vaan niinku osaa ja pystyä jaksa. Niin mä kuvaan tän nyt tietokoneen kameralla. Katsotaan mitä tästä tulee. Voi ei. No niin, nyt on tää video tässä. Sit vaan painetaan playa. Otetaan eka yritys ja katsotaan mitä tulee. Mulla ei kahva, kahva. Mulla ei kahden vahva luotto, että ekalle menisi purkkiin. Että jos jotenkin lausuu englantia. Varmaan menee heti vielä. Mut oli vielä Kivenmäki. Joo ei. Immediately. I'm a third year journalism student. Ei, mitä mä selitän? Otto Miljoona. Hi. Bye. No ei se kyllä mennyt niin kuin sen piti, vittu. No niin, tänne on nyt pakko onnistua. Hai. Bye. Sitten tuli yli 2 minuuttia, mutta se meni ihan päin persettä ja ihan sama. Mä katon sen ja jos se on ihan fine, ihan sama vaikka mä sönkötä, sit saa kelvata. Enhän mä edes kato kameraan. Ja 2. Mä lähden tosi innokkaalta. Tosi innokkaalta. Mut ei se mitään, tällä mennään. Mä en jaksa enempää. Seuraavaksi olisi tarkoitus tehdä raportti tästä projektista. Mä tein sen siitä videosta, kun mä tein sen CrossFit-valmentajapäivän videon. Nyt mun kuuluu kirjata ylös vähän siitä jutusta, miten me suunniteltiin, tai miten mä suunnittelin, kuvasin ja oma rooli siinä, ja sitten mitä vähän niin kuin mainostettiin sitä, ja sitten mikä siinä oli kiinnostavaa haasteita. Eli nyt mä kirjoitan sitä. Mua auttaa, että mä kopioin tähän samaan sen tehtäväannon, niin mun ei tarvitsisi hyppiä sivulta sivulle, niin mä pystyn lukemaan sen tästä. Nyt raporttikin tehty, nyt mä vaan lähetän sen. Mun tuli ongelmia ton video CV:n kanssa, mun pitää vaihtaa sitä formaattiin. Katsotaan, jos mä sen ladattu tonne. Mut jos mä nyt sen saan, niin mulla on 2 tehtävää tehty ja nyt toi vähän pidempi, se 8000 merkin joku kriittisesti pohdiskeleva essee, mistä pitää katsoa ja kuunnella miljoonan podcast-jaksoja ja muuta, niin se on sit loppuviikon homma. Mut mä oon päässyt eteenpäin, vaan niin onnellinen, että mä sain vihdoin itteen niskasta kiinni ja niinku aloitettu, kun ei tää oo sit paha, kun vaan niinku tekee. Näytäkö mä siltä, että mä opiskelen? En. Nyt on siis lauantai. Ja mulla ei oo mitään motivaatiota. Mä oon vaan paannut koko päivän tässä sohvalla. Ehkä huomenna vois yrittää. Tänään ei pysty. Tänään on tämmönen välttelen kaikkia velvollisuuksia päivä. Se oli sit sunnuntai, eli opiskelupäivä. Onneksi mä oon sopinut treffit kirjastoon kaverinkaan, niin tulee lähetty, koska ei mulla ole mitään motivaatiota. Mä nukuin tosi huonosti, joku 2 tuntia vaan koko yönä. Niin ei mulla, jos mä en ole sopinut, me nähdään kirjastossa opiskellaan, niin ei mun tulisi kyllä opiskeltua tänään.
Mut ihan hyvä, koska mun täytyy saada sitä kurssia eteenpäin. Kyllä tästä, kun saa vaan niinku aloitettu. Tää alku on niin vaikea. Mä vaan niinku se tehtävä tuntuu niin jotenkin laajalta ja silleen mä en oikein tiedä mitä mun pitää tehdä. Kun vaan lähtee tekemään, mulla on jo se suunnitelma. Nyt vaan niinku pikkuhiljaa jotain edes pitää saada tehtyä. Mä oon tässä pesemässä nyt pyykkiä. Mulla on tän pyykkikoneen kanssa nyt se ongelma, että mä en saa sitä pysymään tossa tunnin pesussa. Mä en tiedä mitä mä teen väärin, kun se aloittaa tossa. Ja sit yhtäkkiä mä tuun kattomaan, se on vaihtanut 3 tuntia. Enkä mä 3 tuntia halua pyörittää mun konettani. Joten kokeillaan nyt taas. Koska jos tää kameran voima jotenkin maagisesti pitäisi sen tossa tunnissa. Väännetään toi. Tää piti vääntää johonkin, odottakaas nyt. Mä en tarkalleen tiedä, mutta mä tykkään pestä kylmällä, joten pistän 30 tohon. Noin. Sitten painetaan tätä, koska tämä kuva on tämä kuva. Painan sitä. Tapahtuuko mitään? Mitä ei tapahdu, mutta jos mä koitan painaa starttia. Okei, no niin, se on nyt toi. 1 tunti. Se on todistettu. Nyt mä vien kiertun iltalenkille. Ja mä toivon, että mä tulen sieltä, niin se ei ole vaihtunut siihen 3 tuntiin. Koska vaikka mulla on univaikeuksia ja kello tulee 11:30, niin mä toivon, että mulla ei tarvitsisi enää valvoa 3 tuntia. Että toi tunti olisi niinku hyvä määrä. Mä ehkä vasta vaan pysäytän se, jos se taas pomppaa sinne 3 tuntia. Mutta kun se on ihan käsittämätön, kun mä en laita sitä sinne 3 tuntia, mä en ymmärrä. Mä katsotaan, käydään nyt koirankaan ja toivotaan, että tilanne ei ole katastrofaalinen. Niin, ja tietty housut voisi laittaa jalkaan. Mä en tiedä, kuinka päästä näistä nyt läpi. Mulla on vaan tämmöset aluslettinssit. Pakko jo tuolla sen verran viileä, niin käyttää välillä housuja alalettinssejä. En mä päivisin tai farkkuja alavia ole toistaiseksi käyttänyt, mutta tälleen kun menee illalla kertunkaan, niin on kyllä vähän vilponen. Nyt mulla ei onneksi ole kylmä, mutta joskus kun on valmiiksi kylmä, niin se on vähän epämukavaa. Toivottavasti tulee sada, koska vielä hetki sitten siellä sato. Koko viikoksi on kyllä luettu sadetta, että todennäköisesti sataa. Kerttu ilahtuu varmasti sadesäästä. 5,2 astetta olisi. Totuuden hetki. Siellä ei taida sataa. Tihkuttaa ehkä vähän, mutta näillä mennään. Ostakaa heijastimen käyttö pimeällä. Jaa, hieno. Takaakin tässä näkyy. Toivottavasti huolta näkyy. Mä pahoin pelkää, että on tapahtunut joku muutos tähän pesukoneeseen. Kyllä. Se on vaihtanut itse 3 tunniksi. Mä en tajua. Miksi? Miksi tekee noin? Miksi olet 3 tuntia, kun sinun ei pitäisi? Ei mitään 3 tunnin pesuja. Onko tää nyt ihan virhe pistää se poikki joku touhu? Alusta. Pikapesu. Sitten silti menee 3 tuntia. Mitä? Mä annan se hetki olla vaan nyt näin. Mä tein tyhmästi semmoisen laiskavirheen, että kun mä kävin pikasuihkussa, niin mä äkkiä vaan pesin meikit pois täällä käsisaippualle. Se oli virhe, koska nyt mun naamaa. Se ei enää niin punainen kuin se oli 3-4 tuntia sitten. Mut se on kuiva kuin korppu. Mä toivon, että tästä päivävoiteesta olisi jotain apua ja pelastusta. Ainakin tähän kuivuuteen. Mä koitan se pistää uudestaan päälle, vaikka silti näyttää, että 3 tuntia, mutta se on tässä pikaohjelman kohdalla. Katsotaan, miten käy. Mä yritän nyt näyttää teille, mitä Kerttu on oppinut. Koske. Hienosti. Tarkoitus on sitä kosketta sitten, tai koskemista, niin sitten joskus yhdistää tuohon nenään, mutta se nyt on vielä tässä kädessä toistaiseksi. Ja näköjään hänellä kelpaa nämä omat ruokanappulat, ei tarvii edes mitään herkkuja. Istu. Anna tassu. Tassu. Anna tassu. Hienosti. Koske. Hyvä. Istu. Maahan. Maahan. Hyvä. Maahan. Koske. Hienosti. Nyt on siis lauantai-päivä ja mä oon vaan lähinnä niinku chillannu. No okei, makasin 4 asti sohvalla. Oli mä aamulla vielä nyt kertun, mut sit mä lähdin salille. Koska ei hetkeen tullut käytyä, niin teki mieli vähän käydä liikuttaa kroppaa. Ja nyt kello tulee jo, mitäs se tulee? 9:30 vai on se yli 9? Ja jotenkin vaan niinku ei oo ahdistanut ihan hirveästi. Jotenkin mä oon pystynyt tänään, no en tiedä miten, mut vaan niinku pitää ne ajatukset ajatuksina. Eli niinku tiedostaa, että se on vaan niinku kaikki ne ajatukset on vaan ajatuksia.
Ja sitä myöten tänään myös ahdistus on pysynyt niin kuin silleen, että se ei ole vain kasvella ja kasvella. Mä oon pystynyt pitämään sen suht niin kuin hyvässä jamassa. Ja tämmösiä iltoja ei ole kyllä ollut pitkää aikaa. Että mä en anna sen ahdistuksen jotenkin niin kuin ottaa mua valtaansa. Tai silleen, että mä niin kuin hallitsen mun mieltä. Ei niin päin, että mun mieli hallitsee mua. Tää on jotenkin ihan käsittämätöntä. Koska tämmöstä niin kuin tavallaan hallinnan tunnetta mun omasta päästä mulla ei ole hetkeä ollut ikuisuuksia. Varmasti voi olla, että 5 minuutin päästä mun tulee paska olla tai tunnin päästä tai huomenna, mutta mitä sitten? Mä nautin nyt tästä olosta. Kun edes kerrankin saa jotenkin niin kuin, tavallaan niin kuin päässä on niin kuin rauha. Totta kai mulla on 1 000 000 ajatusta ja radio päällä koko ajan päässä, mutta jotenkin silti se ei ole niin kuin ahdistavaa. Mä nyt yritän rasvaa mun naamaa vähän useammin, kun se kuivuu niin helposti jostain kohti. Toistain kohti se on tosi öljyne, mutta sit joistain kohti se on tosi kuiva, niin kuin talvisi varsinkin. Huomenta vaan. Mä selvisin eilisestä illasta, vaikka mulla tuli kyllä sit jossain kohtaa ahdistus siitä, niin kuin, että tavallaan kuin pelko siitä, että ei saa unta. Niin kuin. Kyllä mä sit nukahdin jossain kohtaa, mutta mä nukuin tosi huonosti. Enkä mä nyt tiesin, että tulee tapahtumaan. Mä heräsin tosi aikaisin tossa, mut nyt mä sain itteni aikaiseksi keittyä kahvia ja syön tässä lanttua. Oikeesti mä en jaksa. Miksi tää päivä on näin paskaa? Mä oon vaan ahdistanut. Nyt mä lähden ulos kepunkaan, koska se ei auta, että mä oon täällä kotona ja vaan ahdistun. Mut mulla ei yhtään semmonen, että mä haluaisin lähteä ihmisten ilmoille. Onneksi tuolla on pimeä ja sataa, niin kukaan ei näe mua. Rakas. Tuli vähän kuivaa kanaa. Mä en tiedä, miksi mä en saa semmoista mehukasta. Mä paistan sitä varmaan liian kauan, kun se kuivuu. Jos mulla iskisi inspiraatio. Mä sain kurpitsan. Ottakaas, kun mä haen sen. Joo, mä en oikein jaksanut siivota täällä. Mä sain kurpitsan. Ja mä haluaisin hyödyntää sen. Tuo on tosi pieni, mutta sen voisi kyllä silti kaivertaa. Halloweenin kunniaksi. Pitäisikö kaivertaa ja sitten laittaa sinne kynttilä sisään? Mä oon tosi väsynyt pari päivää. Niin kuin tänäänkin mä vaan selasin joku 4 tuntia somea sohvalla. Mä en jaksanut nousta. Mutta sitten mä en kuitenkaan niinku pysty silleen keskittymään, että vaan niinku nukkuu. Ja sit pakko jotain somea saada sitä dopamiinia sieltä somesta. Mutta mä virkistyin tässä illalla. Koulujuttuja en ole tehnyt, ainakaan 1,5 viikkoa. Pitäisi tehdä, kun se homma on niin iso, se seuraava tehtävä. Ei ole niinku minkäännäköistä motia, mutta pakko tällä viikolla aloittaa. Joo, tänään voisi olla kurpitsan kaiverus. Okei, okay, let's start. Ja katsotaan, kuinka pitkälle nyt illalla päästään tai yöllä. Mä oon näitä tehnyt aikaisemmin Jenkeissä pari ja Suomessa kerran. Ei, miksi tää on näin vaikeeta? Tässä kyllä tulee ruumiita. Tää on oikeesti aika vaarallista. Mitä mä teen? Kappas. Lusikka taittuu vai näinpäin vai näinpäin. Siitä tulee hieno, jos sen onnistuu kaivertaa. Ei se varmaan näy tässä kyllä kauhean hyvin. Kokeillaan. Mulla on siis tää leipäveitsi. Ja sit tämmönen pieni pihviveitsi. Katsotaan mitä tästä tulee. Täällä ei pysty kääntymään. Semmoset kunnon välineet olis kyllä ihan jees. Nonni, mä hajotin se. Jatketaan, kun mitään ei olisi tapahtunut. Jee! 2 vois olla ehkä ihan hyvä. Tehdään näin. Että vois pitää nyt kotona muutaman päivän. Ja sitten halutessaan... Pitääks toi? Ja halutessaan sitten laittaa ulos tuohon pihalle muittenkin nautittavaksi. Jos tää toimii. Se on aika hieno. Vaikka itse sanonkin. Vähän kun se saisi vain nostettu näin. Kyllä se pysyy tuolla takakenossakin. Jee! Mä oon niin ylpeä siitä. Siinähän saa nykötellä pari päivää. Musta tuntuu, että mun tuli hikka. Tai mä ainakin hikkasin joku 5 kertaa. Mutta mä en tiedä loppuksi nyt, kun sit mainitsee just niin. Että sitten ei enää tummi. Noni, tuli. Tänään on taas mennyt vähän paremmin. Mä oon ollut tosi väsyttävä päivä. Eli tosi rankka henkisesti, kun ei vaan niinku saanut niinku
tehtyä mitään. Että se on ollut niinku tommoista olppimeä ja märkää ja ei vaan niinku lähde ja nukkunut huonosti ja näin. Mut nyt iltakohden niin on olo parantunut kyllä tosi paljon. Jos mä kävin yhdessä ryhmässä, missä me rentouduttiin ja sit siellä oli muuta kakkuja leipää ja me tehtiin vesiväri, niinku musiikkimaalausta. Se oli tosi jotenkin rentova maalata siellä hämärässä ja ilman mitään paineita siitä esimerkiksi esittää jotakin tai silleen, että se on ihan jees. Ja yllättävän vähän mua on nyt ahdistanut, kun ollut silleen tekemistä kotona mä söin ja aloin sen jälkeen tekemättä kurpitsaa, niin en mä ehtinyt silleen miettiä sitä ilta-ahdistusta. Ja nyt kerrottiin, että tulee 12:30 ja mua ei väsytä tippaakaan. Mut onneksi huomenna jo aikaista herätystä, huomenna saa nukkua niin pitkään kuin haluaa, niin silleen mulla ei paineita siitä nukkumaan menosta. Plus mä oon vaan ottanut se asenteen, että eilen oli niin paskapäivä, eilen oli ihan hirveä ahdistuksen kanssa niin kuin aamusta asti. Että mä haluan, että tästä tulee vähän parempi. Huomenna voisi olla asiat toisen, mutta tähän päivään mä nyt satsaan ja iltaan ja tähän mä taistelen. Ja nyt on siis yö, eli yöhön satsaan. Ja vaikka sitten valvon koko yö, jos en saa unta, mutta nyt mulla sen ihan ok olla. Hän pystyn tekemään asioita. Että se ahdistus ei vähän lamaannuttanut mua. Fun fact, meidän äiti aina vihasi sitä, kun mä tein ääntä. Mä jossain hississäkin, kun oltiin tai jossain, niin meidän äiti katsoi, että oli vielä lopeta. Se vaan tuli, niin se oli semmoinen, kun mulla oli pakko saada tehdä se. Mä en tiedä, miksi, mikä siinä oli. Se ei ollut mikään semmoinen, että mä halusin, että ihmiset kiinnittää sen huomiota. Mulla vaan tuli niin tarve tehdä se. Ja nykyään mä teen sitä tosi harvoin enää, koska mä oon niin tietoinen siitä. Mut väliin se tulee semmoinen niin impulsi, että mulla on pakko tehdä se. Ja sit mä vaan... Mä selitän taas sitä ihan turhaa omaani. Mä oon saanut syyskuun alussa yhden tilaustyön, mikä mun pitäisi tehdä. Semmoinen iso maalaus. Ja tää tyyppi, joka itsekään tiedä, mitä se haluaa. Se haluaa hedelmiä jonkun vaaleen pohjaan, mutta se ei muuta oikein tiedä. Mä nyt yritän tehdä tässä jotain niinku tämmösiä suunnitelmia, ihan paperille vähän piirtää. Että mitä hedelmiä. Sen mä tiedän, että mä haluaisin tehdä peikelle taustalle. Sitten mä oon tehnyt tämmösen niinku, tässä on ihan tarkkaan näin, mutta... Toisella puolella appelsiinikuvio ja toisella puolella tulisi sitten tomaattikuvio. Joko sille, että ne molemmat olisi samassa taulussa tai sitten tekisi oman version jostain toisesta. Mutta mä nyt ajattelin, että mä vähän suunnittelen, vähän mietin värejä ja sitten laittaisi kuvaa, että olisiko hän kiinnostunut mahdollisesti tällaisesta. Tässä on mun nopeat luonnokset. Nyt näähän siis tulisi paljon hienommin, noin lehdetkin ihan kauheita, mutta... Sille suunnilleen vähän miltä näyttäisi. Sitten mä väritän vielä ainakin muutaman, että näkee asava osviittaa. Sitten vaan, että mitä värejä mä tarviin. Mä en jaksa kauhean tarkkaa tehdä, kun nää on vaan luonnokset, niin mä vaan ihan saa vaikka värittää vähän yli, niin pääasiassa näkyy, että missä kohtaa on mitäkin väriä. Tää luonnostelma on nyt valmis. Siitä tuli tämmönen. Mä toivon, että se kelpaa, koska musta olisi kiva maalata tää oikeesti. Mä luulen, että sais maaleilla kivat yksityiskohdat ja kivat eri niinku varjostukset ja värit ja tämmöset. Sit kun vaan maalit jossain kohtaa, että sais aloittua, niin... Mut odotetaan nyt sitä hyväksyntää edes ensin, koska hyvin mahdollista on myös, että mä tehdään lisää luonnoksia. Do not worry. Tässä ei ole kofeiinia tässä teessä. Voi ei. Jos tästä ei riitä aamukahviin, niin mä en kestä. Mulla ei ole tällä hetkellä rahaa ostaa kauramaito. Mä en kestä. No. Miksi mä juosta, kun on kuumaa? Katon Grey's Anatomiaa. Ja väänän täällä korviksia. Vartti yli 3 yöllä. Huomenta vaan. Saimme loppupeleissä jo 3 tuntia nukuttua, et ei nyt ollut ihan mikään paras yö takana, mutta ei se mitään. Avataan kaihtimet ja kahvi tippuu ja otetaan sit päikkärit, jos tarvii. Mä en mä kuitenkaan saa otettu päikkäriä, mut kyllä mä en selviä taas yöpäivä. Mä sain eilen tehty toisen niistä korviksista. Mua kun menee hermoksi, on niin sairaan vaikeet ja raskasta. Mut onneksi mä en luovuttanut tää yhden suhteen. Mä sain mun taisi niinku osa meidän äidin joululahjaa. Toivottavasti se pitää tämmösiä, koska mun ei itse sit taas tuu pidetty tällaisia. Ihan söpöt. Tai tää yksi, toivottavasti toinenkin onnistuu. Mä tällä kepun harjalla harjasin noit ja
Se oli kyllä niinku tää avaaminen oli yksi tuska kyllä. Mut semmonen. Tää on toinen projekti, minkä mä aloitin yöllä, eli mä halusin, kun haluan maalata näitä. Kyllä mä en jaksa nyt hiljentää tätä telkkariin, mut... Ja 2 kuppia kahvia, nyt on vielä niin hyvää, että mä haluan vielä 1 kupin. Mä oon huomenna menossa ystävän tupareihin ja mä ajattelin, että mä haluan viedä sinne jotain, mutta sitten kun ihmisillä on kuitenkin jo kaikkea, niin mä ajattelin kuitenkin, että kun jotain haluaisi viedä, niin mä ajattelin, että jos mä maalaan tän, niin eikö ajatus ole tärkein? Kun mä kuitenkin haluaisin jotain viedä. Sitten annetaan näitten kuivuu ja sitten tähän tulee varmaan joku kuva tai teksti vielä. Kohta pitäisi alkaa vaihtaa vaatteita ja mä meikkaan, jos mä jaksan, niin sit tulisi lähettyä sinne ryhmään siellä leffailtaan. Iski vaan kauhean väsy ja tää kana on edelleen kuivaa. Mulla on vähän kiire bussiin. Meikkasin, pistin outfitiksi keltaisen paidan, aurinkokukkasukat ja tämmöset pussihousut. Ei nyt näy kovin hyvin, mut ei se haittaa. Mä oon menossa ryhmästä kotiin ja oli yllättävän hyvä leffa. Pystyi jopa keskittyä silleen suht hyvin. Katsotaan mitä tänään illalla vielä. Toivottavasti mä en valvo koko yötä. Onko nyt siinä hetkellä kai niin kun mä lisään maidon. Tää suolaa. Rotskujauhe sekoitetaan tänne sekaan. Että mä keksin jotain rentoa tekemistä tän jälkeen. Eilinen ilta meni sit vähän ahdistuessa kuitenkin, mutta se haittaa. Tänään on uusi päivä ja tänään olisi ollut ne tuparit, mihin mä tein, aloitin tekemään kukkaruukkuakin, mutta nyt näyttää siltä, että ne on peruttu. Ne tuparit, mikä on vähän harmi, mutta näitä käy, ei se nyt elämä jatkuu, mutta mä annan sitten jollekin toiselle, esimerkiksi joululahjaksi tommosen. Kuitenkin haluan tehdä sen loppuun, joten varmaan jossain kohti tänään, niin kirjoitan siihen sen teksti. Mä en vielä tiedä, että pitäisikö mun maalata se vai pitäisikö tehdä tussilla, mutta veikkaan, että mä yritän tussilla, katsotaan miten se pysyy siinä. Mä jännittää, pelkään, että mä pilaan tän. Mikä viiva ei mene suoraan? Lukeeks ne oikein? Be kind, joo. Ne tuparit on edelleen peruttu, mutta mä vasta nyt tajusin, että mä olin kuukauden etuajassa, noin olla vasta ensi kuussa, eikä tänään. Et hyvä, että se nyt tuli selkeästi, tai niinku selkeästi, että mä en tänne, tänään menossa sinne silleen koputtele oven taakse niinku tuparilahjankaan. Siis mullahan on tää vihko ihan just täynnä. Mä oon aloittanut tän vuoden alussa ja tää tulee ihan just täyteen. Mulla on enää muutama, 3 sivua jäljellä. Ja sit täällä on mun syksyn paketlisti, josta puuttuu vielä 1, 2, 3, 4, 5, 6 kohtaa. Mutta mä silti en malttanut olla aloittamatta tätä uutta. Tää on siis vähän isompi kuin tää toinen. Mikä sinällään on harmi, että koska sit pienempi helppo ottaa mukaan, mutta ei se haittaa. Niin mä aloitin jo tekemään winter paketlistiä. Sinällään näitä voisit ajankaan keksiä lisää, mutta mä olisin laittanut tätä avantouintiluistelusauna. Oikein keksi, mitä kaikki voi tehdä talvella. Sitä on tässä tehnyt, kattonut telkkuu ja juonut kahvia. Harvittaako tuo sataa? Hello. Mä unohdin lopettaa tuon videon. Se vähän muutenkin loppuu kesken, olen pahoillani siitä. Mut kiitti, joka on video. Nähdään ensi videossa. Moro.